Now we enjoy, like a Christmas time. Porsaita äidin oomme kaikki, oomme kaikki, oomme kaikki. Sinä ja minä, Muhammed ja sinä. Mika Ilman, sinä myös. Quiek, quiek, sinä myös. Jorma Kalske, quiek, quiek. Seppo Lehto, quiek, quiek. Me ollaan eläimiä vertaajia toisiamme. Aina joka vitu joulu me laulamme. Kriissarna ärvi Alli Huuppa, Alli Huuppa, Alli Huuppa. Mika Ilmanin perusteema oli kansankiihotus käräjillä aikoinaan 2008 ja 2009, että Seppo Lehto vertasi muslimeita ja muita eläimiin. Lukekoon Mika Ilman saatanan pellesyyttä ja Koraninsa paremmin. Islamissa nimenomaan verrataan kaikkia eläimiin, kuten Raamatussakin. Joten ei muuta kuin sianlihaa naamaan, jotta kenties ajatus luistaa paremmin kuin Demla ry:n KGP jäsenkirja on tähän mennessä antanut edellytyksiä ajattelulle. Oikein hyvää ja rattoisaa suvea kaikille ajatteleville suomalaisille ja eurooppalaisille. Terveisiä Finnskogenista.